Miten Janne menee? Ihan perussettiin. Joo. Tätähän tänne tultiin Valkeakoskelle asti tekemään. Harva tietää, kuinka sekopäisiä ja härskejä menopelejä Suomesta oikein löytyy. Mä olen Janne Uskali ja omasta mielestäni täysverinen moottoripää. Riding with Uskali-sarjan punainen lanka on tutustua kotimaisiin moottoripäihin ja heidän erikoisiin luomuksiin, unohtamatta kuitenkaan tämän päivän tuorempia ja mielenkiintoisimpia uutuuksia. Mä yritän samalla myös selvittää sen, että mikä on se juttu, miksi nämä ihmiset käyttää kaikki vapaa-aikansa ja todennäköisesti kaikki rahansakin näihin ajoneuvoihin. Tervetuloa uuden Riding with Uskali-jakson pariin. Tällä kertaa mennään koeamaan uutta moottoripyörää jäälle. Ja syy tähän ainoastaan on se, että ei ole juurikaan suomalaiselta moottoripyörien maahantuojalta launchikutsuja ulkomaille kuulunut, vink vink, niin tästä syystä meidän pitää omatoimisesti viedä uudet moottoripyörät tähän aikaan vuodesta jäälle. Joten ei muuta kuin lähdetään tsiikaamaan, että millaisesta pelistä on kysymys ja kuinka meidän käy. Tässä meillä on Triumph Speed Triple 1200 RR, ehdottomasti yksi kuumimpia uutuuksia tälle kaudelle. Speed Triple moottori perustuu pitkälti Triumphin Moto2-kilpureiden tekniikkaan. Moottori on selkeästi edellistä moottorikonseptia kevyempi, pienempi ja ärhäkämpi. Kuten kuvasta näkee, on RR-mallin jarrut ja iskuvaimentimet selkeästi parasta A-ryhmää, ja näissä Triumph ei ole lähtenyt säästämään. Vai mitä sanotte Öhlitsin sähköisestä alustasta? Näitä ei jokaisesta pyörästä löydy. Tänään ollaan Trumpan jälleenmyyjän luona ja mulla on tässä vieraana tuttu kaveri aikaisemmasta Trumppa-videosta, eli Pyry. Morjesta, miten menee? Terve. Pitkästä aikaa, mukava nähdä. Hyvin menee. Kiitos. Haluaisitko kertoa saman tien, että mikä pyörä meillä on tänään koeossa ja ihmeteltävänä? Mielelläni kerron. Eli meillä on tällä kertaa näytillä 1200 Speed Triple RR, kun viimeksi oli vuosi sitten kyseessä oli RS. Siellä on muuttunut vain yksi kirjain etukatteessa, mutta pyörästä on muuttunut paljon enemmän. Haluatko sä niistä kuulla heti? Joo, ilman muuta. Eli vähän näen nyt silmilläkin jo, että meillä on täällä ilmeisesti tämmöistä Cafe Racer-henkistä katemuutosta, mikä on ilmeisesti pyörän tavallaan tämä nyt sitten niin kuin idea ja uusi tuleminen. Kyllä. Just näin. Eli viimeksi oli vuosi sitten oli se RS, niin se oli tarkoitus Triumphilla tehdä maailman makein tuommoinen naku kautta pommituspyörä ja aika makeasti onnistuivat siinä. Nyt on sitten tosiaan lähdetty samasta aiheesta rakentamaan Cafe Racer-henkistä tämmöistä ratapyörämeininkiä. Siellä on muuttunut sitten, stonga on vaihtunut klipareihin, ohjaus saatu vähän matalemmalle, painopistettä eteenpäin, jalkatappia muutettu eri sijaintiin, akseliväliä muutettu. Sitten olennaisimpana erona tulee se, että täällä on edellisen laadukkaan Öhlitsin sijalla vielä laadukkaampi Öhlitsin sähkösäädettävä alusta edessä ja takana. Sekä sitten tietysti tuo kate pistetty eteen, että vähän saa tuulesuojaa sitten siellä radan huippunopeuksilla. Tulee heti mieleen, kun on noin kallista osaa, että kuinka paljon kalliimpi tämä on kuin tuo RS-malli? Ei ole valtavasti. Tämä on 26 600, että ei ole todellakaan mitenkään hinnankiroissa suhteessa laatuun. Joo, ja se on verollinen hinta. Se on täysin verollinen hinta. Joo, kyllä. Joo. Sen verran mä haluan katsojille kertoa tässä, että tämä pyörähän nyt ei ole missään nimessä täysin stokkikunnossa, eli näiden meikäläisen isojen piikkirenkaiden takia tästä on jouduttu vähän eliminoimaan muutamia osia. Voisitko kertoa siitä, että mitä tästä nyt tavallaan puuttuu tällä hetkellä? Kyllä. Eli tosiaan sieltä on takarengas, kun vaihdettiin näin paljon ympärysmitaltaan suurempaan piikkien takia, niin se ei ollut helppoa sinne istuttaa, mutta hukkerin poistamalla niin sinne saatiin just tarpeeksi tilaa. Semmoinen muutos tehtiin taakse. Etupäässä tietysti sama tilanne, koska etulokarihan menee aivan renkaan pinnassa. Se otettiin sieltä vekka, että mahtuu pyörimään piikit. Alakate otettiin tuolta noin pois ja peräpäitä kevennettiin sitten kilpitelineen verran. Alright. Mitäs moottori? Lähdetään siitä, että paljon siinä on tehoa ja minkä verran on kuutioita. Tärkein ensiksi, eli 180 heppaa. Joo. 125 newtonia vääntöä ja 1200 pannu. Ja kuten Triumphilla aina näissä sporttipyörissä, niin se on sitten rivi 3 siellä. Joo, tuttu varma tekniikka. Kyllä. Loistavaa. Mites mittaristo ja sitten tavallaan ajo-ohjausjärjestelmät, mitä tästä löytyy? No sielläkin löytyy ihan kaikki pelit ja pensselit, että lähtökohtaisesti sama kuin RS:ssä, eli kaikki. Sieltä löytyy vakionopeuden säätimet, vaihdettavat moottorikartat, apsit, luistonestot,
Ja nyt sitten tosiaan tässä uutena myöskin toi sähkösäätöinen alusta. Alright. Tämä väri on tosiaan meikäläisen niinku favorite. Jotenkin toimii tosi hyvin hiilikuitu ja candy punainen ja vähän harmaa, mutta onko tämä ainut värimalli vai onko tätä saatavana muun värisenä? 2 väriä tällä hetkellä, eli punainen ja valkoinen. Hinta on täysin sama molemmissa. Okei. Meneekö se valkoinen tavallaan silleen, että siinä on nämä samat hiilikuitu ja harmaat, nämä pysyy, mutta se on punainen vaihtuu valkoiseksi? Kyllä, punainen vaihtuu valkoiseksi ja toi harmaa vaihtuu sitten kullaksi. No niin, hieno homma. Hei, lyhyemmittä puheitta, eiköhän me lähdetä kokeilemaan jäälle, että kuinka meidän käy? Joo. Aja sä tälläkin kertaa. No mä ajan tällä kertaa ja mä lähden laittaa ajokamat niskaan ja jotkut paksut hanskat, ettei tuolla palella. Saimme vinkin yhdeltä ystävältä, että Valkeakoskella voisi olla jäärata, jossa voisimme käydä uutta trumppaa kokeilemassa. Jääradalle päästyä kävi heti selväksi, että me olleet yksin. Näin hieno keli ja ehkä kauden viimeisimmät mahdollisuudet ajaa jäällä oli tuonut paikalle myös niin jääspeedway-kuskeja kuin perinteisiä jääratakuljettajia. Jo pari päivää ennen jäälle pääsyä testattiin, että piikkirenkaat pitävät ilmaa, mutta välittömästi kun pyörä saatiin ulos pakettiautosta jäälle, todettiin, että takarengas on tyhjä. Oli tyhjentynyt tossa matkan aikana, mutta saadaan tuolta varmaan lisää ilmaa. Tää vähän ei vitti jalallakaan painaa tästä. Miten meni Janne noin niin omasta mielestä? Ihan normaalisti. Tää on ihan perussetti. Ei yllätä. Ei yllättänyt. Mä sanoin, että näitte kanssa on aina. Eturengas on pysynyt ilmat, mutta vaikka siellä on sisäkummi, niin... Morjens. No, hätä ei ollut tämän näköinen. Ei muuta kuin paikalliseen varaosaliikkeeseen hakemaan paikkapulloa ja sillä väliin ajokamaa niskaan. Miten Janne menee? Ihan perussettiin. Joo. Jotain ajatuksia. Normi paskaa. Tätähän tänne tultiin Valkeakoskelle asti tekemään. Parin paikkapullon jälkeen takarengas rupesi pitää jo ilmoja ja päästiin vihdoin itse asiaan. Ensimetrit ja oikeastaan ensikierrokset tuntuvat erittäin haasteelliselta. Kuskilla ei ollut luottoa pyörän piikkeihin, klipareista johtuva etunoja ajoasento toi lisää painoa eturenkaalle ja kuljettajan usko renkaiden pitämiseen jäällä olivat koetuksella. Mutta onneksi kierros kierrokselta rupesi löytymään luottoa piikkirenkaisiin ja tähän pyörään. Samoin kuljettajan korvin välissäkin rupesi tulemaan flashbackinä ajourat mieleen ja homma rupesi toimimaan. No niin, pitihän se eturengaskin puhjata. Olisi ollut jo liian helppoa, jos oltaisiin selvitty pelkästään takarenkaan paikkaamisella. Onneksi meillä oli vielä yksi ylimääräinen vaahtopullo, joka painettiin eturenkaaseen ja saatiin tilanne pelastettua. Myös umpihangessa Speed Triple kulki yllättävän vaivattomasti. Tähän tietysti auttaa mahtava alavääntö ja pitkät piikit, jotka purivat lumen alta jäähän. Tästä huolimatta piti olla tarkkana, mihin pyörällä ajaa avoimella järvellä. Olisi se ollut erittäin noloa nykästä jonkun mökin pihalla olevaan avantoon pyörä keula edellä. Nyt on hyvä muistaa, että tämä koeajo on enemmänkin showta kansalle ja hyvää kontenttia YouTubeen kuin mikään journalistinen koeajo-raportti. Tästä huolimatta oli helppo todeta, että pyörän etunojamainen olemus ei kuitenkaan tuonut kuljettajalle sellaista fiilistä, että kädet puuttuisi liiallisen etunojan takia. Yhteenvetona on pakko sanoa, että uusi Speed Triple RR on varsin onnistunut paketti. Pyörässä on sopivasti retroa ja uutta teknologiaa hyvällä miksillä, eikä pyörän värityskään ole yhtään pöllöä.
Noniin, sellainen video taas tällä kertaa. Varmaan kävi aika hyvin selväksi, että ei se niin yksinkertaista aina ole tuollaisen koevideon ja testin tekeminen. Ja etenkin kyseessä on tämmöiset erikoiset renkaat, mitkä meilläkin tässä pyörässä oli alla. Niin mä vähän nyt pelkäsin, että noin kun tulee jonkinnäköisiä ongelmia, ja niitähän tuli. Se oli tietysti vähän yllättävää, että pari päivää tuossa renkas pysyi ilman, mutta sitten kun me tuotiin pyörä jäälle, niin molemmat renkaat puhkesi päivän aikana. Onneksi oli aktiiviavustajia mukana, kiitos vain heille ja paikkapulloille, että saatiin paikattua renkaat siellä radalla ja saatiin muutenkin paketti kasaan. Ja onhan toi nyt pakko sanoa, että ainakin omaa silmään miellyttää toi Speed Replay RR:n uusi väritys ja koko muutenkin tommonen retrohenkinen, Cafe Racer-henkinen muotoilu. Et voisin hyvinkin kuvitella omistavani tollasen pyörän jonain päivänä. Mutta lyhyemmittä puheitta, kiitos, että jaksoit katsoa tämän videon. Muista tilaa kanava, jos et ole jo kanavan tilaaja. Käy kattoo somelinkit tosta kuvauksen alta. Ja ei muuta kuin seuraavaa videoa. Moi moi!